silleen vaikeeks, et näit ihme esteet on täällä joka puolella. Otetaan vaikka toi. Mulla on kyllä ihan sama mitä. Mennään tänne sen ihme Markuksen luo. Kuoliks? Näköjään. Mennään tänne näin. Siihen sä kaat. Name's Marcus. I was fixing this piece of shit when these things came out of nowhere. See if you can get that other transformer back online while I finish fixing this one. Go! Mennään sitten. Patsit. Mä haluan tappaa nää täällä näin. Vielä kun se on helppoa. Heitetään vaikka toi tohon. No ei tehnyt mitään damakea. No, ota nyt. Miks et ne haluu ottaa sitä asetta? Mä haluun sen aseen. No niin, ottihan se. Saralla päitä poikki. Mut mitä mä tonne sisälle sit pääsen? Joku zombi tuolla mörissä. Pelitään rahat. Take a look. 200 tulee. Mä tulin vaan tänne pelin näitä rahat ja kaikenlaiset. I'm thirsty. I feel dizzy and if you bring me... All right. Oh. No mulla on vettä jo. Oh thank God. Oh thank God. Oh thank God. I can't last much longer. Just niin, tää on ollut loputtomasti. The monsters can't get me. I'm Annie. I can't fall asleep without him and I'm very tired. And those monks, will you find my... Mitäs mä saan tästä? Nuts and bolts modia. Absolutely. The last... Remember. Missäs toi sijaitsee? Tuolla helkotin kaukana. Mutta mä voisin... Eikö tehdä sen... Sen... Tähän. Se on vähän lähempänä. Mennään nyt se... Tapetaan nyt toi vaaka. Kun turpaa tulee muutenkin. Ja
näen tästä näin. Turpaan tulee naiselta vielä. Mulle... No, mä saan kohta turpaa, koska nää... Näitä on enemmän näitä tyyppejä. Miksi sä haluut sinne sisällä? Otetaan tää vaikka. Tänne näin. Menisikö nyt ykkösellä? Ei, lähellä oli. Kakkosella? Ei. Aina kolmosella. Toivottavasti... Just. Toi ei hälyttänyt nyt zombeja. Ja ei kun takasin. Miks mä nyt aitaa päin juoksen? Mitäs muuta löytää sen allukka sille yhdellä tyypillä? Tää kyllä jaksaa juosta pitkään. Paljon pitempää kuin mä. Everything works. Go tell Darwin the good news. I'll stay here just in case the fuses blow. Mennään nyt sen allukan luo. Tosta noin, tälleen. Mä en halua jäädä tappeleen näitten kautta. Niin, hyvin parkkeerasin. Mä menen tänne siksi, koska mä kävelen lopun matkan. Tosta noin tälleen. Mä en mennyt ninjasti. Ja mä pääsen nyt. Ai pääsen. Missä nyt se? Tuosta noin tolleen. No. Ei kun menoks. Tää tälleen nopea. Tähän. Tää Knifu-ekspertini. Eiköhän se haittaa. Jee, liukumäki, mennään. Hui. Tuolla on kyllä paljon isompi liukumäki.
useless now. Ai on. No, otetaan toi nyt sit. Hei, toi yks pulikoituu. Come here for a second. Oi, kuka sä oot? Olisiko täällä mitään? Ei. Käydään lauta. Moi. Et saa mitään. Tota mä en kaipaa enää. Kuoliks sä tosta vai? Okei, joo. Pum. Ei. Ykkösen, kakkosen siis. Ei mikään taho toimii. Level 14 ja mä oon vasta 5. Mitä? Siis, mitä? Tää vaan hyökkäs yhtäkkiä. Siis, mä itekin pelästin. Se vaan hyökkäs. Minne se pallo lensi? Nyt juostaa vaan takaisin hotellin läpi. Ei kiitos. Täällähän nyt zombeja vasta kuhisee. Ja mulla ja tossa on tommonen jättimäinen, ei kiitos. Kaksi jättimäistä. Oi, oi, voi, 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 ne jahtaa ne mua. Hei, miksi toi reitti muuttuu koko ajan? Mäpä se on rail. Seurataan vaan tätä reittiä. Me pois, me pois. No okei, jos sä haluat kerran tapella, niin tapellaan. Mä näen tästä tämmöstä oikoreittiä pitkin.